Näyttötehtävä. Näyttötehtävä? Voi hemmetti, mitä ihmettä mä teen tän kanssa? Tää on pirun vaikee. Ei tästä tuu mitään. Ainoa mitä on saanut tehtyä on joku kuvaaja. Voi vitsi! Markkusella ei vetää mua turpaan, kun en oo kertaakaan tehnyt mitään. Kuka sinä olet? Minä olen Terivattapete. Anna kun minä katson. Tässä tarvitaan suurempia voimia. Tietenkin! Hyvä pojat.